Täällä on tämmönen pieni kirkko tai mikä liian kappeli. Näyttäisi olevan tämmönen vähän ortodoksinen, mikä liian on suitsukkeita ja... Tsiikatkaa Jesse. Joo, mitäs täällä on? Jostain harakan varpaita. Heidästä Kreikasta. Tuolla on tommonen amfi, mikä, miksikä näitä sanotaan teatteri, mikä se on? No, joku viisas varmaan korjaa. Ja täällä on itse asiassa, niin tää hotelli Turisti Urpo Helvetissä, niin täällä on täällä on neljäskin uimahalli allas. Niin tuolla. No, vähän niinku täällä takana. Jengiä on taas niinku pipoa. En oo menossa. Lego-ukkeli. Pojat meni tänne käytössä kattoo. Ääni haunne soikea. Lelua on vaikka minkälainen. Tsiikaskaa näitä. Piraattikamoja. No? Va? Super Heroes. No? Spider-Man ja Batman ja... Turtles ja... Sorekki. Kaikki samassa paketissa. Täällä on ihan yhdessä. Kaikki on piraattia. Sitten on tää asia meininki. Joo. Cool Cop Rides. Joo. Mä jään ees mamma. Aten takas. Ilolla tää. Allas vaihtaa väriä. Näin, pitkää. Sinistä ja... Sitten vihreätä ja punaista ja... Mitä liian? Kaikkee. Joo, niin semmonen. Päivä siellä.